Nyt päästään tämä finaali liikkeelle ja se on huomivarma juttu. Heikka Haapamäki lähtee hyvin. Klemola seuraa ja lähtee haastamaan ensimmäiseen mukaan mennään tekemään heti ratkaisuja, mutta ei mennään mitään mitään Klemolalta. Menee kuitenkin ykköspaikalle. Yritalo, Lahtelainen kierteessä ja Haapamäki lisälenkille. Eli näytti siltä, että nyt pannaan, nyt kierrotaan polkkia lasten, mutta kyllä Haapamäki taittoi siinä irti siitä tilanteesta ja taittoi lisälenkille, mikä saattaa olla loppujen lopuksi ihan fiksuvetokin, koska nyt pääsee ajamaan se pakkaa aika hyvin. Joo, siinä mikäli olisi lähtenyt nyt Klemolan kanssa taistelemaan, niin olisi saattanut ajauttaa sitten Klemola tuonne kiekalle ja siinä olisi mennyt sitten sijaan toisensa jälkeen kenties, mutta nyt lähdetään seuraamaan. Katsellaan taloikkia, nautitaan tästä kilvanoista ja koitetaan seurata nyt, mikäli tuosta nelikosta ei heti tuonne menetty. Aikoja, koska se kiinnostaa tällä hetkellä. Tiedopaikkoja verrataan tässä vaiheessa nyt vaikka sitten Henkka Haapamäkeen, kun Lahtelainen tippuu nyt tuonne viimeiselle sijalle tuon lisälenkin ansiosta. Kyllä tällä hetkellä siellä tosiaan kovin nousija on Henkka Haapamäki, joka sitten Klemolan haastamaan lisälenkin taktiikan turvin ja nyt se joudutaan vähän odottamaan tuolla tuon maaliviivalle. Me nähdään noita äänestisiä kierrosaikoja ja pystytään kertoa mikä tilanne on. Mut jos ihan silmällä nyt katsottiin, mielestäni tuo ero säilyy aika samanlaisena, mutta nyt Klemola on aika löytyy 5.8 ja sitten nähdään mikä on Haapamäen aika. Se on nyt tarkkuudella mennään samoja jo aikoja, eli eikö ole jännä juttu? Aika samana. Tarkkoja. Joo, aika tarkkoja jännä. Kyllä harjaa. Joo, kiitos kun autoit tässä. Klemola, Yritalo, Jensen ja Haapamäki sitten Rakkolainen. Seuraaja Henkka Haapamäki tuli Rakkolainen kovat ajaneet lisälenkin. Mutta katsotaan nyt sitten seuraava kierros. Se on 1-2 kierrosta ja siinä voi tilanteet muuttua. Komeita loikkia sieltä tehdään. Ja tekee sitten Haapamäki erittäin tasapainoinen tuo Haapamäen ja sitten tuonne kakkospisteen kaarteeseen ladataan. Haapamäki 45.9. Eli siinä jälleen samaa aikaa ajavat Klemola ja Haapamäki. Ja nyt näyttäisi siltä, että tuo Klemolan välimatka ei, se tuntuu vähän siltä, että jätkät vetää nyt niin limitillä, kun näillä laitteilla vaan voi mennä. Ja näyttäisi siltä, että Jussi Klemolasta leivottavan kierroksen jälkeen Suomen mestari. Olisiko näin? Eikö riitä? Ennättääkö Haapamäki? Katsotaan tää väli nyt. Tästä se nähdään. Klemola menee tuosta yli ja missä kohtaa Haapamäki tulee. Se on siinä ja se menee senttipeliksi. Nyt menee senttipeliksi. Etsikö Haapamäki oli? Nyt Klemola on lisäksi menee pikkusen kantipariksi, niin Haapamäki tulee sieltä ja Klemola ei ole kyllä vain. Haapamäki tulee sieltä ja tulee siihen metrin eteen. Näin se laskutoimitus jälleen kerran. Se onnistui, se pelasi ja Henkka Haapamäki on siirtämässä nyt tuota SM-mitalitaistelua tai tuota suomestaruustaistelua, kun Rakkolaisen autossa tulee vikaa, niin siinä on siirtämässä Henkka Haapamäki on ottamassa voittoa täältä ja Klemola kakkospaikalla, mutta vielä viimeinen kaare. Klemola tietää tilanteen, nyt pitää voittaa, nyt pitää ladata kaikki yhden kortin varaan ja sen Klemola tekee, hakee hurjan loikan tuolta, taittaa sinne ja yrittää taittaa rinnalle, ei onnistu, vaan Henri Haapamäki vie voiton ja pisimmän korren, eli Henkka Haapamäen tiimistä on ilo irti tällä hetkellä ja siellä liput ovat Haapamäki. Onnittelut sinne, Jussi Klemola, ja sitten tiukasti Pitkä Jensi, Rakkolainen ja yksi lähtö on